Welcome to fucking Malta! Siellä on puita kaatunut. Puita on kaatunut. Mennäänpä rantaan. Nyt mennään rantaan. En ole koskaan kokenut tommosta tuulta. Ei. Uskaltaako tonne alas mennä? Tuolla ne on ne isoimmat aallot, joo. Oskar, varo! Varo! Ylös mä pääsen helposti. Vähän tuolla ne... Maltalla. Aallon korkeus 12 metriä. Ihan vitu eeppistä. Eeppinen meno. Onko vielä pitkä vaikka se kauppa? Kauppa! Yo, Santana, Masnes. Cheers, boys. Miklas, what's the big Swedish D? Oh yeah, yeah, yeah. Yeah. With the Swedish girl. Okay, everybody. Oh, hello. Of course. Bråare, vi är bråare. Jag är från Spanien, men jag känner dig i alla fall. Oh, jag är inte talar svenska. Jag är chatbundare. Oh, I can say Musta. That's me, black. Svart. Musta. Svart. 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 Musta. Musta, Musta is like hello. Moskva. Musta. Svarta. Musta. Svarta. Röda. Röda och chokolat. Congratulations on the win. Happy birthday. Grattis. Happy birthday, dear someone! Thank you! Yes, yes, yes! Hey, kurva blöt! Kurva, suka blöt! Suka blöt! Shut the fuck! Ja! Yksi kaksi kolme! Oh, Finnish guy! Oh. Finnish guy! Yksi toista! Yksi toista! Valo vittu, satana! Persele! How's it in Swedish? Elva. Oo. Oh. Tällä henkilöllä on ollut 38 kenkä. Ruotsalaiset kävi täällä vähän bilettä. Meillä oli pari päivää tuossa pikkusia aamujatkoja. Eilenkin aamu meni silleen, että viiden aikaan tuli iso joukko jengiä tänne ja bilettämään. Joo, täällä ei paljon ilman kenkiä uskalla kävellä. Tää on sen verran paska, että nyt täytyy alkaa siivoamaan. Mitä jääkaapista löytyy? Vähän kaljaa vielä on jäljellä. Ja sitten
Hikistä lakkia. Okay, let's do this. Musaa. Tuohon kattoon. Vähän silloin lähti. Täytyy uhrata jalat. Ei saa Point of view siivousta. Oi vittu, nyt on eksklusiivista materiaalia siivoamisesta. Shut up! Come on! What the fuck is going on? I see. It's the fucking Maltese traffic. Ei jos ai vaatte. Kyllä, sieltä joo, löytyy. Joo, joo. Löytyy. Kattokaa. Money. Guests. Guess money. Guess what? Money. Näin se vaan niin homma on loksattelee paikalle. Oskar ja kaveri Ilari täällä uniformun päällä. Olisi etsimässä tätä uusia työkavereita tänne. Mietin täältä ne uusia tyyppejä, kyllä, totta. Hyvä, tilaa Timo tei Kaalimarasta ja tyylitä vaimosi tyylin. Mitä, eikö kelpaa? Muista katsoa uusin Malta Vlogs ja tilaa Ritari YouTubesta. Tämä on erittäin kiusallista, mutta...